Oletko koskaan miettinyt, mitä tarkoittaa olla yhteydessä maailmankaikkeuden äärettömään viisauteen? Voisiko olla mahdollista, että jokaisella meistä on sisällään voima, joka voi muuttaa elämämme suuntaa? Entä jos haasteet, joita kohtaat, eivät olekaan esteitä, vaan mahdollisuuksia kasvaa ja oppia? Kuinka voisit käyttää tätä yhteyttä päivittäisessä elämässäsi löytääksesi ratkaisuja ongelmiisi ja saavuttaaksesi unelmasi? Tässä videossa tutkitaan, miten pääset käsiksi tähän rajattomaan voimaan ja hyödynnät sitä elämäsi jokaisella osa-alueella. Kuvittele herääväsi joka aamu tuntien itsesi voittamattomaksi, tietäen, että sinulla on valta muuttaa elämäsi juuri sellaiseksi kuin haluat. Kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, eikö vain? Mutta entä jos kertoisin sinulle, että tämä voima ei ole pelkkää fantasiaa, se on jo sisälläsi, odottaen, että aktivoisit sen. Tervetuloa uskomattomalle matkalle, jossa tutkimme, miten voimme käyttää Jumalan sinulle antamaa voimaa manifestoidaksemme sen elämän, josta olet aina unelmoinut. Puhun vallankumouksellisesta lähestymistavasta elämään, joka on ollut kaikkien näkyvissä mutta silti piilossa, ja tänään paljastamme sen yhdessä. Näetkö, tohtori Ernest Holmesilla oli uskomaton oivallus, on olemassa jumalallinen voima, eräänlainen kosminen energia, joka ei ole vain tuolla kaukana universumissa, vaan täällä, jokaisen meistä sisällä. Ja mikä parasta, voimme käyttää sitä ratkaistaksemme ongelmamme ja luodaksemme haluamamme elämän. Se on kuin supervoima, jota et edes tiennyt omistavasi. Tiedän, mitä ajattelet nyt, jos minulla olisi Jumalan antama taikavoima, tietäisin sen, eikö? Juuri tämä tekee tästä kaikesta niin jännittävää, se on ollut aina kanssasi, ja tänään opimme, kuinka aktivoida se. Ajattele asiaa, tiedät, miten kytkeä valokatkaisija päälle ja sytyttää valo välittömästi. Se on sinä käyttämässä sähkövoiman lakeja miettimättä asiaa sen enempää. Mitä aiomme tutkia tänään, on yhtä yksinkertaista, mutta äärettömän paljon voimakkaampaa. Kyse on yhteyden kytkemisestä jumalalliseen mieleen ja koko elämäsi valaisemisesta tavoilla, joita et olisi koskaan osannut kuvitellakaan. Olemme juuri sukeltamassa käytännölliseen ja maanläheiseen lähestymistapaan tämän kosmisen voiman käyttämiseen niin yksinkertaista, että tulet ihmettelemään, miksei kukaan kertonut siitä sinulle aikaisemmin. Sukelletaan syvälle tähän uskomattomaan konseptiin. Tohtori Ernest Holmes esitteli meille ajatuksen, joka on samalla yksinkertainen ja syvällinen. Universumissa on hyvyyden voima, joka on suurempi kuin me itse. Ja tässä tulee jännittävä osa, voimme päästä käsiksi tähän voimaan ja käyttää sitä jokapäiväisessä elämässämme. Nyt haluan, että ajattelet jotain, mitä teet joka päivä ajattelematta sitä sen enempää. Kun sytytät valon painamalla katkaisijaa, mitä oikeastaan tapahtuu? Et vain liikuttele muovinpalaa ylös ja alas, itse asiassa hyödynnät yhtä maailmankaikkeuden peruslakia, sähkön lakia, käyttäen voimaa, joka seuraa tahtoasi ja valaisee tilan välittömästi. Mutta tässä tulee mielenkiintoinen osa, tämä yksinkertainen teko valon sytyttämisestä on vain jäävuoren huippu, se on mikrokosmos paljon suuremmasta totuudesta. Jokainen tieteellinen löytö, jokainen teknologinen edistysaskel on pohjimmiltaan sitä, että tunnistamme ja hyödynnämme voimaa, joka on aina ollut olemassa. Me emme luoneet sähköä, vaan opimme käyttämään sitä. Samalla tavalla tohtori Holmes ehdottaa, että on olemassa suurempi voima, jumalallinen voima, johon voimme päästä käsiksi jokaisella elämämme osa-alueella. Kuten sähkö on aina ollut siellä odottamassa hyödyntämistä, tämä hyvyyden voima on aina ollut läsnä, odottaen, että tunnistaisimme sen ja käyttäisimme sitä. Ajattele sitä hetki, entä jos sama periaate, joka mahdollistaa valon sytyttämisen, voitaisiin soveltaa valaisemaan koko elämäsi. Entä jos voisit kytkeä päälle katkaisimen ei vain valolle, vaan ilolle, menestykselle, terveydelle ja täyttymykselle? Tämä on se jännittävä mahdollisuus, jonka tohtori Holmes meille esittelee. Nyt viedään tämä ajatus askeleen pidemmälle ja tutkitaan jotain, mikä aluksi voi tuntua hieman epärealistiselta.
Mutta pysy mukanani, sillä juuri tässä kohtaa siitä tulee todella voimakasta. Tohtori Holmes ehdottaa, että yhteys Jumalan mieleen ei pitäisi tuntua yhtään sen kummallisemmalta kuin ymmärtää, että elämme voiman, kuten painovoiman, vaikutuksen alaisena. Tiedän, mitä ajattelet, yhteydessä Jumalan mieleen. Se kuulostaa aika absurdilta. Mutta tarkastellaanpa tätä hetki. Ajattele painovoimaa. Et voi nähdä sitä, et voi koskettaa sitä, mutta tiedät sen olevan olemassa. Se on voima, joka on jatkuvasti toiminnassa pitäen sinut maan pinnalla, pitäen planeetat kiertoradalla ja vaikuttaen kaikkeen maailmankaikkeudessa. Et ole itse painovoima, mutta käytät sitä jatkuvasti hyödyksesi toimien sen lakien mukaisesti. Nyt, entä jos kertoisin sinulle, että Jumalan mieli toimii samalla tavalla? Se on voima, joka läpäisee kaiken ääretön älykkyys, joka on läsnä kaikkialla. Ja kuten painovoima, et ole itse tämä voima, mutta olet jatkuvasti sen ympäröimänä ja sen vaikutuksen alaisena. Ja tässä on avainasia, voit oppia työskentelemään sen kanssa tietoisesti. Tohtori Holmes menee vielä pidemmälle. Hän väittää, että on olemassa vain yksi mieli, Jumalan mieli. Ja koska meillä kaikilla on elämä sisällämme, me kaikki käytämme Jumalan mieltä, vaikkemme tiedostaisikaan sitä. On kuin jokainen meistä olisi oma ainutlaatuinen persoonallisuutensa, oma yksilöllinen ilmaisunsa tässä äärettömässä jumalallisessa mielessä. Kuvittele näin, jos Jumalan mieli on valtava valtameri, jokainen meistä on kuin yksittäinen aalto tässä valtameressä. Olemme yksilöllisiä ja erillisiä, mutta olemme samaa olemusta, yhteydessä kokonaisuuteen. Emme ole erillisiä tästä jumalallisesta mielestä, olemme sen ilmentymiä. Kyse ei ole uskonnosta tai tietyn jumaluuden uskomisesta. Kyse on siitä, että tunnustamme, että on olemassa älykkyys, tietoisuus, joka ylläpitää koko olemassaolon, ja että olemme siihen läheisesti yhteydessä. Kyse on siitä, että ymmärrämme, etteivät mielemme ole erillisiä entiteettejä, vaan osa suurempaa kokonaisuutta. Nyt kun olemme tutkineet tätä ajatusta yhteydestä jumalalliseen mieleen, puhutaan siitä, miten tämä ilmenee jokapäiväisessä kokemuksessamme. Puhumme itse elämästä, siitä aineettomasta mutta kiistattomasta voimasta, joka elävöittää kaiken ympärillämme. Elämä tässä yhteydessä ei ole vain biologista elossa olemista, se on dynaaminen ja voimakas energia, joka saa kaiken toimimaan. Se on voima kasvun, luovuuden, parantumisen ja muutoksen takana. Kyse ei ole pelkästään abstraktista käsitteestä tai filosofisesta ajatuksesta, se on konkreettinen voima, jonka voit tuntea ja havaita. Ajattele siementä, joka kasvaa puuksi, haavaa, joka paranee, tai vaikkapa kehosi solujen jatkuvaa uusiutumista. Tämä on elämänvoima toiminnassa, se on sinussa, ympärilläsi ja virtaa lävitsesi joka hetki, joka päivä. Mutta tässä on se todella jännittävä osa, tämä elämänvoima, tämä yhteys jumalalliseen mieleen, ei ole jotain, mitä sinun täytyy ansaita tai saavuttaa. Se ei ole varattu vain pyhimyksille tai kuruille, se on lahja, joka on jo annettu sinulle pelkästään siksi, että olet olemassa. Se on kuin sinulla olisi koko ajan uskomaton supervoima, ja nyt opimme käyttämään sitä tietoisesti. Kuvittele, että sinulla on maailman edistynein älypuhelin, mutta olet käyttänyt sitä vain puheluiden soittamiseen. Nyt alat löytää kaikki sen upeat sovellukset ja ominaisuudet. Juuri sitä teemme täällä, avaamme tämän jumalallisen lahjan koko potentiaalin, joka meillä kaikilla on. Tämä elämänvoima on sama voima, joka pitää planeetat radallaan, joka saa siemenet itämään, joka ajaa evoluutiota eteenpäin, ja se on sama voima, johon voit päästä käsiksi muuttaaksesi elämäsi, ratkaistaksesi ongelmasi ja manifestoida toiveesi. Mutta muista, että kuten painovoima ei tee eroa, vaan vaikuttaa kaikkeen samalla tavalla, tämä elämänvoima, tämä jumalallinen mieli, ei valitse suosikkeja. Se on kaikkien saatavilla, koko ajan. Avain on oppia asettumaan sen kanssa linjaan, toimimaan sen harmoniassa sen sijaan, että vastustaisimme sitä. Nyt kun olemme luoneet pohjan tämän uskomattoman käsitteen ymmärtämiselle, sukelletaan siihen, miten voimme todella käyttää tätä jumalallista yhteyttä jokapäiväisessä elämässämme. Tässä kohtaa filosofia muuttuu käytännön toiminnaksi. Avain tämän voiman hyödyntämiseen on muuttaa ajattelutapaasi. Kyse on siitä, että linjaat ajatuksesi ja uskomuksesi jumalallisen mielen äärettömän viisauden kanssa.
Tässä on joitain käytännön askeleita, jotka auttavat sinua tässä. Keskity ratkaisuun, älä ongelmiin. Tämä on ratkaisevan tärkeää. Kun kohtaat haasteen, sen sijaan että sanoisit, minulla on ongelma, enkä tiedä mitä tehdä, yritä ajatella, minulla on mahdollisuus kasvaa ja luotan siihen, että jumalallinen ohjaus näyttää minulle tien. Tämä yksinkertainen näkökulman muutos avaa sinut vastaanottamaan oivalluksia ja ratkaisuja, jotka muuten olisit voinut ohittaa. Päivittäinen yhteyden harjoittaminen. Varaa joka päivä hiljaista aikaa yhdistyäksesi tähän jumalalliseen voimaan. Tämä voi tapahtua meditaation, rukouksen tai pelkän hiljaisen pohdinnan kautta. Muoto ei ole niin tärkeä kuin aikomus. Tämän ajan aikana rauhoita mielesi ja avaa itsesi vastaanottamaan ohjausta. Saatat yllättyä oivalluksista, jotka tulevat luoksesi, kun luot niille tilaa. Positiivinen vahvistus. Ajatuksillamme on valtava voima. Valitsemalla tietoisesti positiivisia ajatuksia linjaudumme läheisemmin jumalallisen mielen positiivisen energian kanssa. Yritä aloittaa jokainen päivä vahvistuksilla, kuten olen yhteydessä äärettömään viisauteen ja voimaan, tai jumalallinen ohjaus virtaa lävitseni, näyttäen minulle täydellisen ratkaisun jokaiseen tilanteeseen. Luota prosessiin. Muista, että Jumalan mielessä ei ole suuria tai pieniä ongelmia, kaikki on yhtä lailla hallittavissa. Luota siihen, että vastaukset ovat jo olemassa ja odottavat sinua löytämään ne. Tämä luottamus itseesi on voimakas voima, joka avaa ovia ja luo mahdollisuuksia. Toimi ohjauksen mukaan. Kun harjoitat näitä tekniikoita, löydät todennäköisesti itsesi saavan useampia eureka-hetkiä tai intuitiivisia tuntemuksia. Älä jätä niitä huomiotta, ne voivat hyvinkin olla jumalallisen ohjauksen ääni. Toimi näiden intuitioiden mukaan, vaikka ne eivät aluksi tuntuisi järkeviltä. Harjoita kiitollisuutta. Kiitollisuus on voimakas tapa linjautua elämän positiiviseen virtaan. Joka päivä varaa aikaa arvostaa niitä hyviä asioita elämässäsi, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa. Tämä asettaa sinut vastaanottavaiseen tilaan, jossa lisää siunauksia ja ratkaisuja voi ilmetä. Visualisoi haluamasi lopputulos. Käytä mielikuvituksesi voimaa, joka itsessään on jumalallinen lahja. Käytä aikaa joka päivä visualisoidaksesi elämäsi sellaisena kuin haluat sen olevan, tuntien tunteet siitä, että olet jo saavuttanut tavoitteesi. Tämä ei ole vain haaveilua, vaan voimakas tapa kommunikoida toiveesi jumalalliselle mielelle. Muista, että nämä harjoitukset eivät ole kyse muutosten pakottamisesta tahdonvoimalla. Ne koskevat linjautumista jumalallisen viisauden virran kanssa ja sallimista sen työskennellä kauttasi. Tämä on kumppanuus sinun yksilöllisen ilmaisusi ja maailmankaikkeuden äärettömän voiman välillä. Tiedän, että jotkut teistä saattavat ajatella, kaikki tämä kuulostaa hyvältä teoriassa, mutta ongelmani ovat todellisia ja monimutkaisia. Miten tämä voi auttaa minua kohtaamaan konkreettisia haasteita, joita nyt käyn läpi? Ymmärrän sinua ja haluan käsitellä tätä suoraan. Ensinnäkin tunnustetaan, että kyllä, elämä voi olla vaikeaa. Me kaikki kohtaamme haasteita, jotka voivat toisinaan tuntua musertavilta. Mutta juuri tässä kohtaa tämä opetus muuttuu todella mullistavaksi. Kun alat nähdä haasteesi mahdollisuuksina ilmaista todellista itseäsi ja päästä käsiksi tähän äärettömään viisauteen, kaikki muuttuu. Kyse ei ole ongelmien sivuuttamisesta tai teeskentelystä, ettei niitä ole olemassa, vaan siitä, että lähestyt niitä uudella näkökulmalla. Kun ymmärrät, että sinulla on käytettävissäsi koko maailmankaikkeuden viisaus, ongelmat alkavat näyttää erilaisilta. Ne muuttuvat kasvun mahdollisuuksiksi, tilaisuuksiksi osoittaa jumalallisen ohjauksen voima elämässäsi. Otetaan esimerkki yleisestä haasteesta, jota monet ihmiset kohtaavat, taloudelliset vaikeudet. Tavanomainen lähestymistapa saattaa olla stressaantuminen ja tilanteen näkeminen ylitsepääsemättömänä esteenä. Mutta tämän uuden ymmärryksen avulla voit lähestyä sitä eri tavalla. Voit käyttää yhteyttäsi jumalalliseen viisauteen inspiroidaksesi uusia tulonlähteitä koskevia ideoita. Saatat huomata itsesi ohjautuvan odottamattomiin mahdollisuuksiin tai löytäväsi resursseja, joita et tiennyt omistavasi. Tai ajatellaan ihmissuhdeongelmia.
Sen sijaan, että näkisit ne epäonnistumisina tai umpikujina, voisit nähdä ne mahdollisuuksina päästä käsiksi jumalallisen mielen äärettömään rakkauteen ja viisauteen. Tämä voi johdattaa sinut uusiin myötätunnon, viestinnän ja ymmärryksen tasoihin. Jopa terveyshaasteet voidaan kohdata eri tavalla. Tämä ei tarkoita sitä, että lääkärin neuvoja pitäisi sivuuttaa, vaan niitä tulisi täydentää syvällä luottamuksella elämänvoimaan, joka virtaa lävitsesi, tukien kehosi luonnollisia parantumiskykyjä. Avain on muistaa, että aivan kuten painovoima toimii aina, ajattelitpa sitä tai et, jumalallinen ohjaus on aina olemassa ja valmis auttamaan sinua löytämään parhaan tien. Tehtäväsi ei ole ratkaista kaikkea yksin, vaan avautua tälle ohjaukselle ja toimia sen mukaisesti. On myös tärkeää olla kärsivällinen itsesi kanssa, kun opit työskentelemään tämän voiman kanssa. Kuten mikä tahansa taito, tämäkin vaatii harjoitusta. Et ehkä näe dramaattisia muutoksia yhdessä yössä, mutta kun sovellat näitä periaatteita johdonmukaisesti, todennäköisesti alat huomata hienovaraisia muutoksia, ratkaisut voivat ilmestyä helpommin, saatat tuntea enemmän rauhaa haasteiden edessä ja mahdollisuuksia voi avautua odottamattomissa paikoissa. Muista, että et ole yksin tällä matkalla, työskentelet yhteistyössä maailmankaikkeuden voimakkaimman voiman kanssa, ja tämä kumppanuus voi auttaa sinua voittamaan kaikki eteen tulevat haasteet. Kun lopettelemme tätä syvällistä tutkiskelua Dr. Ernest Holmesin opetuksista, haluan, että otat hetken aikaa todella sisäistääksesi tämän, sinulla on sisälläsi yhteys maailmankaikkeuden äärettömään viisauteen ja voimaan. Tämä ei ole jotain, mitä sinun tarvitsee saavuttaa tai vallata, se on jo olemassa, odottaen, että tunnistat sen ja käytät sitä. Kuvittele, kuinka elämäsi voisi muuttua, jos alkaisit kohdata jokaisen päivän tämän ymmärryksen kanssa. Entä jos sen sijaan, että tuntisit olosi ylikuormitetuksi ongelmien vuoksi, näkisit ne mahdollisuuksina ilmaista jumalallista viisautta? Entä jos sen sijaan, että tuntisit olosi rajoitetuksi olosuhteidesi takia, tunnistaisit oman äärettömän potentiaalisi? Kyse ei ole taianomaisesta ajattelusta tai elämän realiteettien sivuuttamisesta, vaan siitä, että pääset käsiksi syvempään totuuteen, voimaan, joka on aina ollut mukanasi. Kyse on siitä, että tunnistat, ettet ole vain fyysinen olento, joka yrittää selviytyä elämästä, vaan hengellinen olento, jolla on pääsy äärettömiin resursseihin. Joten tässä on haasteeni sinulle, aloita tänään. Valitse jokin niistä käytännöistä, joista keskustelimme. Ehkä varaat aikaa päivittäiselle yhteydelle tai harjoittelet positiivisia vahvistuksia. Ehkä lähestyt jotain nykyistä haastetta elämässäsi tästä uudesta näkökulmasta. Mikä tahansa valintasi onkin, sitoudu siihen viikon ajaksi ja katso, mitä tapahtuu. Muista, että tämä on matka, kehität uutta tapaa ajatella ja olla, ja se vie aikaa. Ole kärsivällinen itsesi kanssa, mutta ole myös johdonmukainen. Voima on jo sisälläsi, nyt on aika kytkeä se päälle ja antaa sen valaista koko elämäsi. Jos koit, että tästä videosta oli arvoa sinulle, ole hyvä ja tykkää ja tilaa kanava. Ja se jonkun kanssa, joka saattaa tarvita tätä viestiä tänään, ja kerro minulle kommenteissa, miten aiot alkaa käyttää tätä Jumalan voimaa elämässäsi. Kiitos, että liityit mukaan tälle uskomattomalle löytöretkelle. Nähdään seuraavassa videossa. Muista, olet yhteydessä maailmankaikkeuden äärettömään viisauteen, käytä sitä, luota siihen ja näe elämäsi muuttuvan. Jumala siunatkoon teitä kaikkia.